per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come, ma m'entrata dentro e c'era stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima, vivo per lei e non è un peso. Vivo per lei, anch'io lo sai, e tu non esserne geloso. Lei è di tutti quelli che hanno un bisogno sempre acceso, come uno stereo in camera di chi è da solo adesso sa. Anche per lui, per questo io vivo per lei. È una musa che ci invita A sfiorarla con le dita, attraverso un pianoforte, la morte lontana, io vivo per lei. vivo per lei che spesso sa essere dolce e sensuale, a volte picchia in testa ma è un pugno che non fa mai male. Vivo per lei, lo so, mi fa girare di città in città, soffrire un po' ma almeno io vivo. Dolore quando parte, con piacere estremo cresce, attraverso la mia voce si espande e amore produce. Vivo per lei d'intanto e quanti altri incontrerò, e come me c'è scritto in viso, io vivo per lei, io vivo per lei, sopra un palco contro un muro. Vivo per lei al limite, Anche in un domenico, vivo per lei a pagine, ogni giorno una conquista, la protagonista sarà sempre Vivo per lei perché oramai io non ho altra via di uscita, perché la musica, lo sai, almeno non l'ho mai tradita. Vivo per lei perché mi dà pause e notte e libertà. Ci fosse un'altra vita, la vivo per Vivo per lei la musica, lei. Io vivo vivo per lei che è l'unica. Io vivo per lei. Io vivo per lei. Io vivo. Per lei. Hyväksyisi ollenkaan, mutta kypeen tuo vähän ihan eri asia. Kovaa käy kehää. Joo. Tää oli silloin kun tää oli, ootti näitä pentuja vielä, sillä oli ihan hirveä iso se maha sitten ja sitten se kävi
vähän tuossa vessassa ja jäi kakkakikkarin näihin karvoihin. Mä ajattelin, että en mä sitä rupea nyt pesemään eikä mitään, kun se Niin. viimeisillään raskaa, niin sitten mä saksilla leikkasin vähän pois karvoista. Tämä näyttely ei ollut menossa vähän aikaa, että näin. kissa pääsee paljon helpommalla eikä stressaannut siinä. Niin täällä on Muutenkin rankkaa. vähän lyhyempi, niin mä ajattelin, että muutenkin on rankkaa ja sitten jos vielä jotakin Niin. kakkakikkaretta ruvetaan vääntämään, niin, ei kun siis nyhtämään hännästä ja sitten pesemään ja riipottamaan ympäriinsä, niin kyllähän siinä nyt on vähän liikaa ohjelmaa. Et sinä ois halunnut kyllä sitä pesulle joutua sen mahankaan kanssa. Joo. Oletteko mistä näitä ruokia ostanut? Tilaatteko te sieltä Zooplussalta? Joo. Joo, se on kyllä tosi hyvä. On ja kissahiekat myös sieltä. Joo, meillä on kanssa kaikki tilaa sieltä. Että se on kyllä On niin paljon edullisempaa. Niin on ja helppoa. Kerralla saa sitten, jos ei ole kotona silloin kun niitä käy tarjoamassa, niin sitten hakee postilta vaan kaikki paketit. Niin se on kyllä tosi hyvä. Joskus mä käyn eläinkaupassa, mutta aika harvoin. Sitten ei oikeastaan ole semmoista, mitä ei sieltä saisi. Tuotakaan pennuille pakkuuntumatonta hiekkaa, niin en meinannut löytää mistään eläinkaupasta täältä. Joo. Se kesti vähän kauemmin ennen kuin nuo tuli sieltä, niin sitten vaan nuo tuli, mutta täältä ei löytynyt mistään. Että se on kyllä. Siellä löytyy kaikki. Oletteko sitten mitään kissan ruokaa noille syöttänyt nyt sitten? Tähän Royal Caninista mainitaan niin omaa ruokaa. Joo. Se on varmasti oikein hyvä. 10 kilo säkki kerran. Joo. Joo. Siiri sitä kyllä syökin. Joo, maistuu hyvin. Maistuu. Se on tosi hyvä hampaalle. Se on niin iso. Sitten se syö niitä latsin niitä annospussi Joo. ruokia. Niitä on vähän. Joo. Ja